Thank you very much. Haluan ensimmäiseksi kiittää tätä paikkaa, näitä ihmisiä täällä, arvoisat naiset, hyvät herrat ja kutsuvieraat. At first, I will like to give my thank you words for this place, for all the distinguished guests present in this ceremony. Tämä on mustalaisille suuri kunnia, tämä on Suomelle suuri kunnia. Tämä on historiallinen hetki, että me saamme olla täällä, tässä paikassa. Nimenomaan myös, joka täällä on mainittu, että tässä mustalaiset ja juutalaiset tekevät saman asian puitteissa yhteistyötä. This is a historical moment for the Roma, for Finland and for all the other European countries. And it is very unique also that Jews and Roma are now united and cooperate in the form of, for example, today's event. En varmasti voi kyllin kiittää, mutta tämä on todella arvokas hetki meille. I cannot fully express my thank you. This is a very valuable moment. On hienoa, että meillä on täällä Suomen suurlähettiläs tukemassa mua. Siitä tulee turvallinen olo. And I feel security for having an ambassador of Finland supporting me here. Haluan kiittää museonjohtajaa tätä herraa, joka meille vihjasi ja kertoi tästä. I want to thank this gentleman here, whose names I don't remember exactly, for initiative, for giving proper advice. Thank you for which we are here today. Koska olen kirjailija, rohkenen puhua vähän rohkeammin kuin muuten puhuisin. And because I'm an author, I have today more courage than usually people maybe have. I will speak with very direct words. Kirjailijalle ei voi mistään pahastua. You can't get very upset to an author. Eurooppa on aina kokemuspohjaisesti monikulttuurinen. Mutta sitä monikulttuurisuutta ei ole sidottu esimerkiksi koulutukseen ja elinkeinorakenteeseen. Ja se tuottaa marginalisoimista ja eriarvoisuutta. Europe has always by practice been multicultural, but this multiculturality has not been bound to societal structures such as education or economic system. And this fact leads to inequality and marginalization. Juuri näistä syistä olen rakentanut tämän näyttelyn tähän päivään, monikulttuuriseen moderniin Eurooppaan. Particularly for these reasons, I have created Miranda exhibition so that it has a direct link and connection to the modern Europe in the present day. Haluan oikaista väärinkäsityksiä, jota viisas maailma ei tänäkään päivänä tunnusta. I want to correct some of the misunderstandings, historical misunderstandings that the world still do not recognize today. Meillä mustalaisilla ei ollut omaa maata, meillä ei ollut rajan takana vihollisia, meillä ei ollut mitään tekemistä sodan kanssa, mutta sodalla oli tekemistä meidän kanssa. We Roma did not possess any land. We did not have any enemies behind the border. The war, the gypsies did not have anything to do with the war, but the war had everything to do with the Roma. Mitä se tarkoittaa? What does that mean? Juutalaiset ja mustalaiset eivät olleet se todellinen uhri.
the Roma weren't the ultimate victim of the Second World War. Me emme omistaneet maata ja kolmas maailma, Hitler halusi vallottaa Tsekkoslovakian, Slovakian, eri valtioita, heidän elinkeinonsa, kaiken mitä heillä oli. Ei meillä ollut mitään, mitä se olisi meiltä tarvinnut. We Roma didn't possess anything, land or anything else. The Third Reich, Hitler, wanted to conquer Czechoslovakia, Slovakia, any other countries because he was interested in the resources they possessed. We Roma didn't possess any resources. Me olimme se porkkana, jolla kansa yhdistettiin. Tänä päivänä tapahtuu aivan samanlaisia asioita. Rasismi leviää. Politiikka käyttää rasismia hyväkseen. Eriarvoisuus lisääntyy. Näin koottiin yhteen alempi keskiluokka. Massa. Hitler tarvitsi massa. What happened then was that when the inequality started to spread, and it started to spread massively, and Hitler wanted to conquer the nations. Mikä on muuttunut? What has changed? Mitä tapahtuu tänä päivänä? Se maailma, joka ei nähnyt eikä kuullut. Tämä näyttely kertoo siitä. So what happens? What does this exhibition tell? It tells about the civilized world who did not see nor hear. I have wanted to bound this exhibition to the modern day. Se sama maailma laati lakeja, järjestäytynyt maailma, jotta mustalaiset ja juutalaiset joutuivat keskitysleirille ja kaasukammioon. Mikä on muuttunut? The same organized world, the same organized social structures regulated the laws and orders that led the Roma and Jews to the gas chambers. So what has changed today? Nothing. Maailma on muuttunut siitä agraari-ihmisestä, Nietzschen yli-ihmisestä. Nyt on hybridi-ihminen. Initially there was this agricultural human being for thousands of years. Then there was this superior human being of the Nietzsche. Today we are living in the modern world of a hybrid identity and hybrid human being. Myytit ja kriisit on kadonneet. Ihminen on paljas ja paljasta ihmistä ei kiinnosta kuin raha ja valta. Myths and rights are being disappeared, and when they disappear, a human being becomes naked and stripped of his identity and everything. And what is interesting for this kind of empty, naked human being? It is the power and the money. Maailma on sekaisin, pakolaisvirrat ovat älyttömiä. Mistä viisas maailma on saanut sen vallan, että on oikeus ajaa omia kansalaisia esimerkiksi omasta maastaan pois? We are living in a rather chaotic world situation. We live with the rather senseless flows of immigration. Where is this world's wisdom when we are facing a situation in which people are forced to flee from their own land? The nations need to exit their own countries. Koululaitokset ovat materialisoituneet. Maailmasta on kadonnut tunneäly. Ihmiset eivät riitä itselleen, ne ei tunne itseään, eivät hyväksy itseään.
the educational world has become materialistic. The emotional intelligence is disappearing from this world and from our societies. People do not know themselves. Viides maailma, tutkijat, yliopistot, professorit turvautuvat numeroihin. Aikakäsitteisiin, teknologiaan. He eivät puhu sisällöstä. Ja tämä on se ongelma. Mä toivoisin, että viisas maailma palasi jälkeen ja aloitettaisiin tunneäly. Ihminen keskiöön. The politicians, the researchers, the decision makers, they basically look for support from numbers, from some statistics, etc. Historical places and numbers instead of the content. I really hope that the world will become wiser and really look for the content, and that we revive the emotional intelligence. Tässä näyttelyssä ei ole roiskuttu verellä, julmuuksilla. Olen tuonut, siellä on teesi, että mustalaisten elämä ei ole elämisen arvoista. Olen tuonut esille arvoja, mustalaisten musiikkia ja valtaväestön klassikkauttamista. Klassinen musiikki on ottanut sitä. Meillä on kirjallisuutta, meidän korutaide on maailman korkeinta. Meillä on ollut maailman korkeinta sosiaalishenkistä kulttuuria, yhdellisyyden kulttuuria. Se ei ole kelvannut maailmalle. When creating Miranda exhibition, I wanted to create something that is not repeating the former culture of the Holocaust. I wanted to create something totally new. The thing is that Miranda, it is not about the bloody processes. It's not focusing on the cruelties and the atrocities that were made. In this exhibition, I bring forth the world of the values of the Roma, the visual arts, the literature, the poetry, the music which has been affected by affecting the European classical music. There was this thesis by the Nazis that the life of the Roma was not worth living. By this exhibition, I am really proving that it certainly was worth of living. They created elements that were precious. Well, in fact, Roma people possessed, well, I'd say the highest social spiritual culture and the culture of community. They had high morals, high cultivated culture before the degradation processes happened to this culture. And yes, and this was not these talents that we had. They were not interesting to Europe, unfortunately. Kiitän tätä maata, yleisöä, meitä kaikkia, että saan olla. Olen ylpeä meistä kaikista. Kiitos. I thank warmly this country, all of you people here, our co-partner, to be able to be here. Thank you very much. And I'm proud of all of us.